Iltaa. Tällä kertaa olisikin vähän erilaisen videoaika. Olisi tarkoitus kokeilla talvitelttailua ja samalla avata moottorikelkkakausi. Lähdetään katsomaan, saako me kelekaan ensinnäkään käyntiin vai miten siinä käy. Täällä on 21 astetta pakkasta. Ja minä en ole tätä kelekkaa nyt taas pitkäaikaan käyttänyt muutenkaan käynnissä. Joskus syksyllä käytin, mutta niin saapa nähdä lähteekö käyntiin. Perse. Pääseeköhän sitä tänä yönä edes kelekkailemaan? Luupakki on märät. Oho, tulikohan liikaa perhana. Se on myöhästynyt. Ei älä sammu saatana. Ei perse. Ei vitsi, se polttaa vaan sieltä sen bensan pois, mitä me sinne kaajai. Siinä se. Onkohan tuossa sitten kaasari tukossa tai jääs? Sehän on kyllä vaihtoehto. Kelekka ei tosiaan käynnistynyt, ei sitten kirveelläkään, niin nyt sitten päätin alkaa kaasarin putsaukseen. Mulla on erittäin ohut kokemus kaasareista. Ei tullut ikinä mopoiltua nuorena, niin tää ei ole tuttua mulle lainkaan, mutta YouTubesta ohjeet, niin eiköhän tää tästä onnistu taas ja päästään vielä kelekkailemaan. Saapa nähdä lähteekö käyntiin. Pikkusen onneksi eilisestä lauhtunut keli. Täällä oli eilen 21 pakkasastetta ja nyt tuli 19 ja näytti, että lauhtuu entisestään, niin onpa ihan kiva. Hyvä. Siinä on kaasari nyt paikallaan taas. Tulipahan opeteltua tämäkin. Ei mennyt tämä päivä hukkaan. No nämä uudet. On ihan kusiuus. Mikä vittu tässä on? No niin, se vaikuttaa, että kelekka ei saa siis bensaa. Tuolla on polttoainesuodatin kuivana, niin nyt pitää koittaa saada polttoaine virtaamaan. Ties kuinka mones kerta kokeillaan taas. Tää alkaa olla toivotonta, minä en tajua mikä tässä on. Minä nyt vaihun vielä polttoainesuodattimeen ja puhallan tuonne tankkiin. Ja sitten toivon mukaan tuonne pitäisi virrata polttoainetta tuohon viinapulloon. Siitä minä tiedän, että polttoaine ainakin virtaa. Kyllähän sinne polttoainetta valluu koko ajan. No, niin polttoaineen saannissa ei sinänsä pitäisi olla häikkää. No niin, viimeinen kerta. Minä vaihoin tuohon polttoaineen suodattimen ja lirautin taas polttoainetta tuonne
tulpareijästä. Jos tää nyt ei lähe, niin sitten saa olla. Ihmettä, nyt on taas käynnissä. No jessi. Räjähti käyntiin. Hei kettiin. On kova peli. Yes. Yes. Olipahan se kertakaikkinen työmaa saada tuo kelekka käyntiin. Me eilen illalla aloitin ja nyt mie sitten lopulta vasta olen lähössä telttailemaan tämän kelekan kanssa. Saa nähdä mitä siitä tulee, mutta niin, nyt on ainakin kelkka herkoteltu uuteen kelkkakauteen. Eihän siinä. Pistetään kelkka tulille ja kypärä pää ja ei muuta kuin menoksi. Tähän minä aion laittaa teltan. Se oli ihan hyvin tasaista. Se käännän tuon kelekan, että saa vähän tampattua tuosta kohdalta, mutta hirveän pitää kuorma kumminkin. Ja näin. Hyvä. Kyllä tuossa nyt on sen verran tasasta, että sen teltan pystyttää vai mitä. Kyllä se vain pimeä ehti tulla tässä hommassa, mutta ei se mitään, koska mulla ei ole epäilyt, että saanko me telttaa pystyä laisinkaan. Tai siis, no kyllähän me teltta olisin saanut pystyä, mutta että pääsenkö me kelekalla tänne mettään. Katsotaan sitä mitä käypi. Ensimmäinen kaari paikallaan. Sitten seuraava. No niin, telttakaaret on paikallaan, niin voi alkaa laittamaan tätä telttaa niin kuin varsinaisesti pystyyn. Saapa nähdä. Toivottavasti nämä uppaa jäisen maahan. Ei täällä vielä niin kivikova maa ole, etteikö uppoisi. Päällyteltta oli se nyt pystyssä. Mennään laittaa sisäteltta tuonne paikalle. Jaa, taittuuko mulla polvet näin? Tai polvi? Näin kyykky, no taittuu se juuri. Hehe. Ai ai ai. Sitten vain sisäteltä laitto. Tämä on jo helpompi osuus. No. Sitten vaan makualustaan ilmat valaamehiksi. Kun alkaa oluttaa pitkälle, niin ei ole kuin mennä.
No niin, täällä sitä teltassa pötkötellään. Teltan eteisessä. Ja pitäisi jotakin ruokaa alkaa kehittelemään pikkuhiljaa. Ruoti on saatu tulille ja voisi oikeastaan pastaa makkaraa. Se onkin hyvä idea, vai mitä? Ja sitten sitä vettä sulattaa samalla. Mulla ei ole juomavettä täällä erikseen matkassa. Niin vois vaikka keittää vaikka aluksi kahvit ja muutenkin ihan vettä vain. Noin, nyt olisi ensimmäinen termospullo täynnä kuumaa. Ehkä mulla on misään se toinen pullo. Sitten makkaran jälkiruuaksi vielä niin siskon tekemä pannukakku. Vähän lämmitin sitä tuossa tulilla. Onpa hyvää. Ja kahvia tietenkin. Ai että. Kyllä on mahtavaa. Tää on semmonen reissu, mitä on jo aika pitkään suunnitellut, että pääsis kelekalla käymään telttailemassa. Ja nyt se toteutui lopultakin. Aiemmin oli kyllä tarkoitus lähteä suksilla seikkailemaan, mutta sitten kun se meni näin vaikeaksi tuon polven kanssa, niin oli ehkä helpompi sitten aluksi käydä kelekalla ja ehkä sitten joskus myöhemmin suksilla. Mulla oli ajatuksena tosiaan lähteä jo eilen tänne telttailemaan, mutta kun se kelkka ei käynnistynyt, niin en sitten päässyt. Mutta ajatuksena oli semmonen, että kun eilen oli kova pakkanen, -21, niin olisi sitten pystynyt ihan kunnolla testaamaan noita talvivarusteita, että tarkeneeko. Mutta eipä se mitään. Nyt on -9 ehkä noin suunnilleen ja lunta sataa. Vähän lauhempia. Onhan täällä varmaan vähän mukavampi nyt kuin 20 asteen pakkasella, ettei pitäisi välttämättä paljon käsiin huvittaisi evästä vetää ja pitäisi vaan olla makupussin kääriytyneenä, mutta niin, näin on ihan kiva. Pitää joku toinen kerta sitten kokeilla kylmemmällä kelillä. Telttakin vähän painuu, tuota lunta tulee. No niin, täällä alkaa olla ihan mukava hiilos tuolla pohjalla. Mä ajattelin kokeilla huvikseni tämmöstä, että kuinka onnistuisi tämmösen eineksen lämmittäminen, kun tää on tässä foliosa kumminkin, niin hiilloksella. Katsotaan, saisiko tästä vielä vähän lisää ruokaa. Jo pari makkaraa ja pannukakku vielä riittänyt kumminkaan mulle. Kello vissi on kumminkin 6 vai mitä se on. Kyllä tässä tarvii niinku ruokaa jo. Tai tarvii. Pärjäiskä siellä ilmankin, mutta pitää sitä nälissä olemaan tyhjää, kun on ruokaa. Näyttää ainakin ihan mikroruualta. No, ei kai siinä. Bon appetit. Ja on lämmennyt hyvin. Kyllä, jes. Tämä oli hyvä juttu. Kylmä alkaa pikkuhiljaa hiipimään, niin sitähän voisi vaikka siirtyä tuonne makupussin puolelle. Siellä on sitten mukava köllötellä. Tää on untuva makupussi ja tämän pitäisi olla 18 pakkasasteeseen semmonen nukuttava. Ja olikohan tässä se ekstreme lämpötila, eli että selviää juuri hengissä, niin 39 mahdollisesti tai 31. En nyt muista sen tarkemmin. No niin, nyt kun on löytynyt mukava asento täältä makuupussista, niin
Voidaan kaivaa herkut esiin. Mulla on täällä Marabou. Mitäs tää on? Minttusukulaata, ai että. Kello on kohta 11 ja mä oon tässä kattellut YouTubea. Katsoin sen Vexin uusimman videon, missä ne sen Andreaksen kanssa hyppäsivät lentokoneesta silmät sidottuna tuolla Norjassa ja hän piti päästä takaisin Espoon Kerkkooseen ja 72 tunnissa oli hyvä video. Ja se samalla porautui myös aika syvälle mielenterveysasioihin, niin oli ehdottoman hieno teos kaikin puolin. Aivan niin kuin YouTube-videoksi, niin aivan jotakin uskomatonta, kannattaa katsoa. Ja nyt tässä iltakaakao ja kohtapa laitan sitten nukkumaan. Lunta sataa edelleen, kävi äsken tuossa pihalla ja aika paljon on kertynyt lunta ja tuntuu, että tähän tekee oikein kunnolla talvea nyt meille. Mahtavaa. On tosi lupaava talven alku. Kun ei menisi liian lauhaksi, niin kuin nyt näytti tuolla ennusteissa oleva aika lauhaa luvassa, niin toivotaan, että ei menisi plussalle ja että ei tulisi veteen. Vaan tämä hieno luminen talvi saisi jatkua. Huomenta. Täällä on vähän satanut lunta. Kelkan liepeet on aivan lumeen peitossa. Ei kun sanonko me kelka vai telta ja kelkkakin on ihan lumeessa. Nyt on kyllä kunnon Winter Wonderlandia. Ai että. Onpa mahtavaa. On niin mukava. Nyt minä alan tekemään nuotion ja taidan tehdä ehkä puuron itselleni ja sitten tietenkin kahvia. Katsotaan mitä muuta. Varmaan makkarakki paistaan sitten kun tässä vähän touhun. On puuronkeiton aika. Eli tässä on 2 desiä mulla puuroa, tulee vähän reilumman kokoinen aamupuuro. Mutta se on hyvä, niin jaksaapi. Sitten vähän pähkinää. Ja sitten siihen tarvitaan kaakaojauhetta, niin saadaan vielä makeaksi tämä. En muistanut ottaa suolaa perhana yhtään. Mutta tän on mulla yrttisuolaa, se ei sovi puuro. Voisin kuvitella. Sitten me juuri otin kattilan tuosta tuleelta, niin täällä on ihan kuumaa vettä. Noin, pikku sekoitus. Oi että. On silti vähän viileä kahvia, mutta no, kyllä mä kahvi kaunista ja nämä perus liirunlaarumit. Mutta puuro on täydellistä. Suklaakaurapuuroa ja seassa pähkinöitä. Vaikka tuossa myös rusinoita. Mitäs se oikeastaan oli? Mantelikasvikarpalo. Tää on hyvä. Pirkkaa. Sittenpä se olisikin aika purkaa teltta pois. Teltta, pussukka. Oho.
Sitten pitäisi löytää nuo telttakiilat täältä lumeen seasta. Ensimmäinen. Toinen. Ois pitänyt eilen laskea, että montako laittamaan. Aionpa vaan mytätä tämän tuonne isoon pussiin ja kotona sitten laittaa kuivamaan, niin se häätyy tehdä. Nyt onkin sitten jännä paikat, että lähteekö kelkka käyntiin. Eilen se ainakin teetätti mulla aivan hullun lailla, mutta toivotaan parasta. No niin, nees. Ei montaa kertaa tarvinnut. Oliko tuo kolmas veto niin käynnistä? On se hyvä peli. No niin, vaikuttaa, että kaikki on tullut matkaan. Mitään ei jää jäljelle muuta kuin hiilet nuotiosta. Joo. Ja ei se ihme, että se telttapatja meinasi vähän viettää, kun oli jo nyt aika epätasainen kumminkin, mutta tässä kun se näiden mättäytten päällä nukkuu, niin hyvin onnistui. Joo, ei muuta kuin lähdetään kohti kotiin ja vois käydä tuossa jengellä vähän pyörähtämässä. Ainakin sen verran, että kelekan kääntää. Oho! Epätasaista on. Tästä. Kääntö. Kääntö. Joo, hyvä. Nonne. Tämä olikin mukava kokemus. Voi vähän luottoa tähän talvitelttailuun. Ja sain kokeilla, että varusteet toimii. Mutta kyllä mulla oli vähän kylmä yöllä, että pitää vielä harkita, että minkälaisia ratkaisuja tässä tulevaisuudessa sitten tekee, kun lähtee telttailemaan. Kotona taas! Aivan mahtavaa! Semmonen kelkkakaulan avaus ja kokeilu talvitelttailuun. Kumpikin sekä kelkkailu että telttailu onnistui varsin mainiosti. Kokemus oli positiivinen. Saatan joskus toistekin lähteä kelkalla telttailemaan ja muutenkin talvitelttaile. Mutta nyt meillä he kumminkin kuivattamaan telta ja muut retkeilyvarusteet. Kumminkin tällainen pakkasella kun telttailee, niin kondensiovettä kertyy yllättävän paljon sinne telttaan ja teltassa on tärkeää pitää ilma-aukot hyvin auki, että ilma vaihtuu. Ja näin minä teinkin, mutta kondensiovettä kertyy silti aika paljon, niin kova kuivattaminen kamppeissa. Ja ehkä se jänkäkään ei sitten ollut kaikista kuivia alusta mahdollisesti nukkua, mutta kumminkin hyvä kokemus kaikkinensa. Ei muuta kuin kiitos taas kaikille katsojille. Palataan taas seuraavalla videolla. Morjes!